Tervetuloa Mikkelistä, Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Sä ilmeisesti urheilet, kun sä et ole kumminkaan niinku ton lihavampi. No en niinku, no uintia harrastan silloin tällöin, että joo. Tätä ei ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Ei kyllä, ne mustuu. Ne mustuu vaan? Joo. No mistäs moinen? No ihan elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Ei toi mitään niinku ihmisen hommaa on kyllä. Vai onko? Ei ole tietoa. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? Tai mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin 45 sekuntia. Ja nyt Suomen ennätysyritys mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Ei se järkevää ole, että terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei pysty. Ei pysty. Nyt pysty. Tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä.